uusi teema tällä viikolla, eli teema vapaa-aika ja harrastukset. Ja tänään puhutaan vapaaehtoistyöstä. Meillä on pieni sessio, keskustellaan vapaaehtoistyöstä ja mä menen tänne ihan alkuun. Niin lähdetään keskustelemaan vähän siitä, että mitä se vapaaehtoistyö on ja miksi monet tykkää tehdä työtä vapaaehtoisena. Mitä ajattelette? Mulla on tässä muutama kysymys, niin jos vaikka mä kysyn Maria sulta ensin, niin autatko sä ystävää tai ehkä tarkemmin, missä tilanteessa sä autat ystävää? Tuleeko sulle mieleen joku sellainen lähiaikoina, milloin joku ystävä tarvitsi sun apua? Minä joskus autan ystäviä, mutta yleensä ystäviä puhutaan minulta, että he haluavat neuvoja esimerkiksi. Joo. Ja minä muistan, että minun ystäväni mies oli hänellä oli korona tartunta ja hän kysyi soitti minulle, että mitä minä voin tehdä nyt. Ja minä autan häntä, minä tein ruokaa hänelle ja minä neuvoin hänelle, että sinä voit soittaa päivystykseen ja kysyä ehkä hoitajalta, että minkälainen lääkkeet miehen tarvitsee. Joo. Ja Millaista lääkettä miehet tarvitsevat, niinkö? mies Okei. Joo, tarkoitatko sä yleisesti miehet vai tarkoitatko tämä mies? vain mies, tämä mies, hänen Joo, mies, joo. joo. Ah, hänen mies, okei, just, Joo, koska joo. hänellä oli positiivinen koronavirus, Joo. koronatartunta. Joo. Joo. Kyllä, joo. Ihanaa, että sä autoit ja laitoit ruokaa ja neuvoit. Tuleeko sulle usein, koska sä olet hoitoalan ihminen, niin tuleeko sulle Joo. usein sairauskysymyksiä? Joo, sama tulee yleensä ja joskus minä en tiedä, miten minä voin auttaa ja sitten minä vain sanoa, että sinä voit soittaa ehkä lääkärille tai hoitajille. Joo, Joo. mutta sellainen kysymys tuli yleensä minun Joo. joo, minulle joo. Kyllä, ja siinä joskus on vähän ehkä hyvä suojella myös itseä. Mulla on ollut oikeastaan kaksi tai kolme lääkäriystävää. Ja mä olen vähän katsellut sivusta, koska ihmiset tosi usein soittaa ja kysyy. Voi olla sama sairaanhoitaja, lääkäri tai voi olla ehkä myös hammaslääkäri, että aika monet kysyy apua ja sitten minun ystävät ovat tosi kiireisiä, koska he vain yrittävät auttaa ja tuntuu siltä, että ihmiset eivät kunnioita hänen omaa aikaa myös. Että sekin on tosi Joo. tärkeää, että vähän suojelee itseään siltä, että ihmiset helposti varmaan kysyvät neuvoja tällaisissa asioissa.
Joo, mutta minä haluan auttaa ihmisiä, koska minä vain ehkä kertoa jotakin hyvää ja se voi auttaa ystäviä. Ja minä tukkaan, että kun minä autan ystäviä. Joo, tykkään auttaa ihmisiä tai tykkään auttamisesta. Molemmat tavat käy. Et se on ihana tunne, kun voi auttaa toisia. Hyvä, kiitos. Sitten Liina, mä kysyn sinulta ensin, onko sulle tuttu sana vapaaehtoistyö? Joo. Joo, vapaaehtoistyö. Oletko sä tehnyt vapaaehtoistyötä? Eli oletko sä tehnyt työtä ilmaiseksi? Mä tykkään sitä, mutta mun kotimaassa, kun mä olin siellä, mä tein työtä ilmaiseksi mielelläni, koska autan paljon ihmisiä ja sukulaisia. Mutta Suomessa voi sanoa vain työharjoittelussa. Mä tein ilmaiseksi. Joo, joo. Eli Suomessa olen ollut vain työharjoittelussa. Monet sanoo, että se on sellainen hyvä tapa tutustua uusiin ihmisiin, mutta se on myös aika vaikea, jos on perhe ja on perheen asiat, niin joo, sitten pitäisi löytää aikaa vielä kaikkeen muuhun, mutta ehkä joskus, jos on aikaa, niin voi helposti tutustua ihmisiin siinä. Joo. Joo. Minkälaista vapaaehtoistyötä sä teit sun kotimaassa? Esimerkiksi kotityötöitä tai joo, istuttaa varhaiskasvatus. Ei. Oliko se puutarhanhoito? Joo, joo, anteeksi, joo. Se oli ihan hyvä. Voi olla, että istutan kasveja. Joo, joo. Tämän mä haluaisin sanoa. Joo, joo. Kotitöitä, puutarhanhoito. Se on niin kuin kodin tai sitten sen pihapiirin töitä. Joo. Joo. Kyllä. Minkä ikäiset sun lapset on? Nyt. Joo. Joo. Mulla on 13 ja joo, lapsi on 11 ja 13. Joo. 16. 16, joo. No sulla on sen ikäiset lapset. Ei, anteeksi. 6. 6, aha. Joo, okei. Okay. Niin harrastavatko he jotakin? Onko heillä harrastuksia? Joo, ja jalkapalloa esimerkiksi, joo. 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 Se voi olla sellainen, että sieltä jalkapallo joukkueesta voi tulla kutsu, että ehkä täytyy mennä keittämään kahvia tai järjestää turnauksia tai jotakin. Onko tullut kutsuja? Ei vielä, ei. Ei vielä, joo. Mulla mun poika pelasi koripalloa, niin meillä oli isät ja äidit usein keittivät kahvia siellä ja sitten myivät sitä ja keräsivät rahaa joukkueelle, niin jalkapallo on aika tyypillinen siinä, että voi olla, että tulee kutsu joskus. Hyvä. Okei, kiitos. No sitten Maria, vielä ennen kuin mennään tuonne seuraavalle sivulle, niin tuossa on tuo kolmas kysymys. No tietysti kierrätys on yksi asia. Eli jos esimerkiksi joku vaate tai joku tavara on sellainen, että sä et itse tarvitse sitä, tai lapsen vaate on liian pieni, niin annatko sä vaatteita tai sitten jotakin muuta, voi olla rahaa myös toisille? Suomessa minä en anna vaatteet yleensä toiselle ihmiselle, mutta
kun olin kotimaassa, minä voin yleensä, minä annoin vaateet toiselle ihmiselle, koska kun minun ensimmäinen lapsi kasvoi ja vaatit eivät enää sopi hänelle ja vaatit ovat melkein uusi. Ja sitten minä voin antaa vaatit ehkä joku sukulaiselle, joilla on pieni lapsi ja joku ystävälle. So, mutta Suomessa ei yleensä, koska minä en minä tiedän, että kaikille ihmiselle on jo paljon vaatetta. Esimerkiksi kun lapsi syntyy Suomessa, lapsilla on tämä vauva-paketti. Joo, äitiyspakkaus. Joo, äitiyspakkaus, ja siellä on paljon vaatetta. Minä luulen, että Suomessa ihmiset ei tarvitsevat paljon, mutta minun omassa kotimaassa ihmiset tarvitsevat paljon vaatetta. Joo, toi onkin sellainen Suomen erikoisuus, että on toi äitiyspakkaus. Kaikki saavat sen ja kaikki normaalisti tykkäävät siitä tosi paljon. Joo, mutta kyllä mä luulen, että Suomessa myös paljon pienten lapsen vanhemmat antavat vaatteita eteenpäin ja monet ovat tosi kiitollisia, kun saavat niitä, mutta ne on tietysti tosi pienen ajan vain, koska lapsi kasvaa niin nopeasti, mutta joo, voi ainakin rohkeasti tarjota, jos on jotain ylimääräisiä, ja mä luulen, että monet lapsiperheet myös mielellään antavat tai niin kuin käytettyjä vaatteita, kun niin kuin sanoit, ne ovat normaalisti melkein uusia. Joo. Hyvä. Entäs Liina? Mikä sun tilanne on? Annatko sä vaatteita tai tavaroita toisille? Tai käytkö ehkä jossakin kierrätyskeskuksessa? Joskus mä annan kierrätyskeskustelle, mutta uusi tilanne, mä kerran vaatit melkein uusia, jos he alkaa, esimerkiksi ne alkavat pienine lapsilleni, mä annan, mitä sanotaan, onko orgaani tai firma esimerkiksi, he ottavat vaatteet ja antavat toisille. Kierrätykseen, joo, se voi olla. On ehkä kirpputori tai sitten esimerkiksi UFF. Tarkoitatko sitä? Sama, mutta ei UFF. Joo, mutta se voi olla kierrätykseen. Mm-hmm. Tai sitten kirpputorille. Joo. Se on ne kaikki. Siellä usein on sellainen säiliö, mihin sä voit laittaa pussissa puhtaat. Joo. Rahat mä annan jo muskelia, esimerkiksi se auttaa heille tekevät jotakin muskelia muslimilaisille. Okei, joo. Rahaa mä annan. Ja se auttaa heitä tekemään mitä? Musko esimerkiksi. Okei, joo. He ovat jotakin siellä, en tiedä, mutta he joskus antavat toisille ihmisille rahaa, joko heillä ei ole rahaa tai he tarvitsevat apua. Joo, eli sitten se voi olla esimerkiksi joku tällainen keräys. Se voi olla joku. Joo. Esimerkiksi maassa on tulvia tai kuumuutta tai joku, voi olla tietysti sota tai voi olla joku
joku, joo, niin sitten voi olla joku keräys, missä voi auttaa. Joo. Kiitos. Joo, hyvä, kiitoksia. Se oli meidän verryttely tänään ja nyt muutama puheharjoitus, muutama tilanne. Ja Maria, sä haluat mukaan vapaaehtoistyöhön nyt. En tiedä, onko se joku keskustelua mummojen kanssa tai onko se joku muu auttamistyö. Mutta nyt sä ehkä soitat. Mä olen ehkä joku organisaattori siellä. Mitä sä sanot? Okei. Hei, minä olen Maria ja minä luen, että minä luin ja minä olen Maria ja minä haluan ilmoitautua vapaaehtoistyöhön. Minä olin opiskelija ja minulla on vain vähän aikaa iltapäivällä, mutta minä haluan tehdä vähän automistua. Voinko ilmoitautua siihen ja miten minulla on vain aikaa kello viiden jälkeen iltapäivällä, koska olin opiskelija yliopistossa. Eli sä haluat kysyä, mihin aikaan? Joo, mihin aikaan tätä työtä voi tehdä esimerkiksi vaikka näin. Eli miten sinne pääsee mukaan, miten vapaaehtoistyöhön pääsee mukaan. Mulla on aikaa vain viiden jälkeen. Eli mihin aikaan tätä työtä voi tehdä? Luultavasti he sanovat, että mihin aikaan vaan sinulle sopii. Okei. Se, tietysti se riippuu siitä työstä, että jos se voi olla organisoitua ja voi olla tapaamisia tai muita. Joo, hyvä, kiitoksia. No, Liina, sä haluat nyt tarjota apua ystävälle. Mitä sä sanot? Ihan mitä vaan apua sä voit itse keksiä, mitä apua sä haluat tarjota. Okei. Eli esimerkiksi mä soitan ystävälle. Joo, ja ajattelet, että mä olen nyt sun ystävä ja mä ehkä, sä ajattelet, että mä tarvitsen sun apua. Okei. Hei, mä kuulin, että sinä muutit uuden kotiin. Tarvitsitko apua jotakin? Mä voin auttaa mielelläni, jos sinä tarvit. Kiitos. Mä oikeasti tarvitsen apua. Tervetuloa auttamaan. Ole hyvä. Voin tulla auttamaan sua. Joo. Mä kuulin, että sä muutit uuteen kotiin. Tarvitsetko sä apua? Kyllä. Se on hyvä. Kiitoksia avun tarjoamisesta. No, sitten Maria, sä olet kuullut, että ehkä tässä kuvassa on paljon yksinäisiä vanhoja ihmisiä ja he haluavat jutella, he haluavat puhua ja sä haluat samaan aikaan oppia lisää suomea. Se on kumpikin saa siitä hyötyä ja nyt sä soitat, mä olen ehkä organisaattori. Mitä sä sanot? Ehkä minä voin soittaa hänelle, että hei, minä olen Maria ja
minä opiskelen suomia kurssilla ja minulla on nyt 3 viikkoa harjoitelu. Ja minä haluan, että minä voin auttaa heitä ja samana aikana minä voin oppia lisää suomia, koska ehkä vanhat ihmiset puhuvat paljon. Mihin minä haluan tulla ja minä voin auttaa, minä voin ehkä tehdä jotakin huvia vanhelle ihmiselle. Joo, se riittää kyllä. Joo, mä voin ehkä tulla ja auttaa ja voin ehkä tehdä jotain hyvää vanhuksille. Eli voin tehdä ehkä heidät iloiseksi tai hyvälle mielelle. Se on, mä luulen, että monet vanhukset on tosi yksinäisiä ja kaipaavat seuraa. Se on tosi tärkeä juttu. Hyvä, kiitoksia. No Liina, onko selvä, mikä on SPR? Ehkä, mutta unohdin, mitä se tarkoittaa. No se on sama. Pitkä sana on Suomen punainen risti. Ja tämä on kansainvälinen organisaatio, Red Cross, eli Suomen punainen risti. Se on organisaatio, joka ainakin Suomessa on tosi aktiivinen ja varmaan aika monessa maassa. Joo. Mä tiedän Suomen punainen risti, mutta joo. SPR, se lyhyt sana. Joo, se näyttää heti oudolta, kun se on lyhyt versio. Mutta SPR on nyt organisaatio ja haluaa järjestää tapahtumia pakolaisille. Mikä on pakolainen? Ei maahanmuuttaja. Mutta ei kaikki maahanmuuttajat ole. Joo, kyllä. Eli esimerkiksi maahanmuuttaja, jolla heillä kotimaassansa sota tai jotain ongelmia. Kyllä. Ei voi, syystä tai toisesta ei voi asua kotimaassa. Ei ole turvallista olla omassa maassa, niin sitten on pakolainen. Ja SPR haluaa järjestää tapahtuman pakolaisille ja sä haluat mennä mukaan auttamaan. Okay. Mitä sanot? Mä voin sanoa, että mä voin tulla teidän kanssa mukaan ja mä haluaisin auttaa toisia ihmisiä ja mä haluan myös olla teidän kanssa järjestämä tapahtumia. Joo, ja ehkä sulla on joku oma idea, mitä voisi kokeilla, että voiko tehdä. Joo. Mulla on paljon uusia ideoita ehkä teille. Hyvä. Joo, kiitos. Maria, vielä yksi. Nyt saat itse keksiä, ketä pitäisi auttaa. Ehkä sun työpaikalla tai sun kurssilla. Tai jossakin tuttavapiirissä on joku, jonka sä katsot, että hän tarvitsee apua. Niin kerro sun idea kavereille tai työkavereille tai ehkä naapurille. Minä voin auttaa. Oota. Nyt ajattele, että sä puhut
esimerkiksi nyt vaikka ystävälle tai naapurille, niin aloita sillä tavalla, että sä kerrot, että kuka tarvitsee apua sun mielestä, okay. Ja sitten se idea. Joo, kokeillaan. Okay. Yeah. Hei, tiedätkö, että Jukalla oli onnettomuus viime viikolla ja hän on nyt sairaalassa. Me tarvitsemme auttaa häntä, koska hänellä on kaksi pientä lasta ja he ovat kouluikäisiä. Ehkä me voimme mennä ja auttamaan häntä sairaalassa ja ehkä me voimme tehdä jotakin hyvää hänelle, etenkin ruokaa. Ja me voimme ehkä antaa hänelle lahjakortti. Joo. Se riittää. Kiitos. Joo. Nyt. Joo, tosi hyvä. Hei, tiedätkö, että Jukalla oli onnettomuus ja nyt hän on sairaalassa ja on kamala tilanne, jos siellä on, voi olla, että en tiedä, onko hän yksinhuoltaja, kaksi kouluikäistä lasta kotona ja nyt Jukka tarvii apua, mennään yhdessä auttamaan. Joo, hän ehkä asuu yksin. Joo. Joo, on mahdollista, kyllä. No sitten vielä ihan vähän keskustellaan siitä, että minkälaisia vapaaehtoistyöryhmiä tiedätte. Liina, täällä on vähän listattu näitä, täällä on myös tämä SPR, mutta tiedätkö, onko nämä tuttuja sulle, mitä tässä listassa on, ja tiedätkö jonkun vapaaehtoistyöorganisaation tai ryhmän vielä lisäksi? Onko teidän talossa esimerkiksi pihatalkoot tai siivoustalkoot syksyllä? Mä en tutustu tästä asiasta, koska meillä on kerrostalossa tulee työntekijä, he sivuisivat meidän talo ja sekä piha. Mutta mä ymmärrän, mitä tarkoitan, mutta joo. Mä en ole, mulla ei ole kokemusta tästä joo. Asiasta. Voi Suomessa. Sanoa, että Suomessa. Okei. Meidän talossa ei ole. Mulla ei ole kokemusta. Joo. Talkoista. Joo. Se on varmaan vähän, se riippuu taloyhtiöstä, talosta. Vielä ehkä voi olla, että pienemmissä kaupungissa enemmän. Talon ihmiset, he tekevät jotain siivoustalkoita ja sitten he paistavat makkaraa yhdessä. Ja aika usein esimerkiksi jossain seuralla, mä itse olen ollut ratsastus no kilpailuissa kyllä, mutta myös seura on vähän niin kuin organisaatio, niin siellä tosi oli tällaisia talkoita tai siivoustalkoita tai remonttitalkoita, mutta voi olla, että pääkaupunkiseudulla ei ehkä ole niin usein tällaisia. Joo, mutta sä sanoit, että kotimaassa oli paljon. Joo, mä tein siitä. Joo. Sukulaiset kanssa tai naapurin kanssa. Mä tein tästä asiasta. Joo. Joo. Ja se on, mä ajattelen, se on kyllä tosi tärkeää, että tätä pitäisi tehdä paljon enemmän. Joo. Tiedätkö, Liina, mikä sana on yhteisö?
Joo. Miten sä selittäsit? Eli yhteisö esimerkiksi joku firma, heillä on monta kerrostaloja. Voi olla. Se voi olla ehkä taloyhtiö tai joku taloyhtiö mutta joo. Vähän samaa, mutta yhteisö olisi ihan vain sana yhteisön community. Ja sitten yhteisöllisyys on se, että ihmiset tekevät yhdessä asioita ja he tuntevat, että he ovat sellainen iso ryhmä. Niin mä kaipaan tätä lisää meidän yhteisöön tai ympäristöön. Sitä oli historiassa ehkä enemmän, mutta nyt ihmiset asuvat omissa pienissä asunnoissa ja tekevät vähemmän asioita yhdessä kuin ehkä ennen. No, sitten tässä on lasten harrastukset, urheilukilpailut, sporttikilpailut, sitten toi vanhusten auttaminen, SPR, pakolaisapu. Tuleeko sulle, Liina, mieleen joku, missä vielä voi tehdä vapaaehtoistyötä? Nyt Suomessa. Joo, vanhusten auttaminen. Mä tykkään sitä. Mä tykkään aina keskustelen vanhusten ihmisten kanssa. Joo. Joo. Joo, ja se voisi ehkä olla sellainen, sitten jos on aikaa, niin sitä mä uskon, että sitä voi aina tehdä. Entäs Maria, onko sulla joku sellainen vielä lisää tähän listaan? Sä voi tehdä vapaaehtoistyötä. Ehkä pakolaisille. Joka tuli Suomen suuden takia. Vammojen ihmiselle, disabled people. Joo. Vamma on niin kuin sellainen, jos on esimerkiksi handicapped people. Joo, se on niin kuin vamma. Joo. Voi olla. Paljon varmasti on mahdollista tehdä vapaaehtoistyötä. Siinä ehkä se vähän riippuu, missä ja minkä tyyppinen vamma on, että onko siinä sitten ammattilainen vai voiko sitä myöskin vapaaehtoiset tehdä. Kyllä. Onko teidän talossa pihatalkoita? Mikä on talko? Minä en tiedä. Se on esimerkiksi syksyllä, kun puut tiputtavat lehdet putoavat puista ja sitten joskus kerrostalon asukkaat yhdessä siivoavat pihaa. Ja onko sulla kokemusta? Joensuussa minulla ei ole mutta nyt minä näin, että meidän talossa on yhden vanha nainen. Ja hän aina, koska lehdet putosivat lattia maalle nyt, ja hän aina joka aamu, hän siivo kaikki maa ja laittaa lehdet roskiin. Ja hän on niin vanha, mutta hän teki joka päivä, hän teki itse. Joo, se on ehkä. Joo.
ja hän on hikinen, koska hän teki paljon työtä ja hän on ihan vanha. Joo. Ja minä vain näin ikkunasta. Joo. Hän tekee tosi paljon. Se on ehkä terapia hänelle tai sellaista. Monet ihmiset tarvitsevat jotakin tekemistä, niin hän on tosi hikinen, koska hän tekee niin paljon työtä. Eli hän haluaa varmasti tehdä jotakin, mutta sitten jos siellä olisi monta ihmistä yhdessä, niin sitten se olisi ehkä enemmän talkoot. Mutta jos on yksi ihminen vain, niin sitten se on vaan hän haluaa auttaa tai hän tarvitsee jotakin tekemistä. Ehkä hänellä oli iso omakotitalo joskus ja nyt ei ole sitten sellaista, niin hän... Joo, ja hän on ihan ystävällinen näinen. Hän aina sanoo hei, moika, ja aina kysyt jotakin, kun minä menin hänen ohi. Joo, ehkä hän kutsuu sinut haravoimaan joku päivä. Joo, ja minulla ei ole aikaa ja minä aina juoksen pois. Joo, mitä sä sanoisit, jos hän kysyisi sinulta joku päivä, että tuletko minun kanssa haravoimaan, niin miten sä kieltäydyt kohteliaasti? Minä voin, kun minulla on aika, minä voin auttaa häntä, koska minä luulen, että se on hyvä. Se tuo terveyttä, että minä teen tuota ulkona. Mutta kun minä en voi, minä voin sanoa, että anteeksi, minulla on nyt suomen kielikurssi. Ja minä olin nyt kurssilla ja minulla on vain 10 minuuttia tauko. Ja minun pitäisi juosta kaupaan ja tulin takaisin kurssille. Ja minulla on tänään etäkurssi. Mutta minä voin mielelläni auttaa joka toinen päivä. Joo, tosi kaunis. Mä voin mielelläni auttaa jonakin toisena päivänä. Joo, se on ihan tosi kohtelias kieltäytyminen. Ihan hyvin voisit sanoa näin. Hyvä, kiitoksia. Vielä Liina sulle viimeinen kysymys. Me puhuttiin jo vapaaehtoistyöstä ja siitä, että se ei ehkä Suomessa ole niin helppoa tehdä yhden kuin kotimaassa, koska Suomessa se on ehkä enemmän organisoitua vapaaehtoistyö, mutta jos sä autat toisia tai sä teet vapaaehtoistyötä, niin mitä sä saat? Mitä se antaa sulle? Onko sulla mikrofoni auki tai onko lapset silleen, että et voi vastata? Onko Liina siellä? Mä kirjoitan tähän alkuun. Anteeksi. No niin, nyt pystyt. Joo. Mitä vapaaehtoistyö antaa sulle? Tai auttaminen? Esimerkiksi jos mä tein sitä Suomessa, mä tykkään tehdä sitä, mutta se antaa mulla mukavaa omaa tuntu. Esimerkiksi. Hyvä oma tunto. Okei. Mitäs muuta? Antaa hyvä mieli esimerkiksi, kun mä tein jotakin ja mä ja sitten valmistuin tätä asiasta. Sitten mä tuntuu mukavalta, että mä pystyn tehdä sitä esimerkiksi. Kyllä. Jos mä autan toisiin ihmisiin, jos mä tein
joskus vapaaehtoistyötä. Mm. Kyllä. Nämä on varmaan ne tärkeimmät, mitä ihminen saa, kun auttaa. Eli siitä tulee toi oma tunto, eli tunnet, että sä olet tehnyt jotakin oikein ja sulle tulee hyvä, iloinen mieli. Ja kun se on valmis, niin on sellainen tosi mukava fiilis. Joo, esimerkiksi mä tuntuu, että tämä päivä ei mene turhaan. Mä tein jotakin hyvää asiaa. Hyvä, joo. Päivä ei mene hukkaan. Eli se tarkoittaa sitä, että ei ole niinku turha päivä. Päivä ei mene hukkaan. Se on fraasi. Hyvä. Jos mahdollista, jos mä voin tehdä sitä. Haluan tehdä tätä asiaa joka päivä, mutta en pysty, koska mulla ei ole aikaa esimerkiksi. Kyllä, kyllä. Mä luulen, että ihan tosi monella on sama ajatus, että olisi ihana auttaa, olisi ihana tehdä vapaaehtoistyötä, mutta elämä on aika hektistä, varsinkin sitten, jos on työssä tai koulussa ja sitten, jos on pienet lapset ja perhe. Mm. Se on vain niin. Hyvä. Kiitos Liina. Ja haluatko Maria vielä lisätä jotakin, mitä vapaaehtoistyö tai auttaminen antaa? Minä luulen, että se antaa hyvä fiilis, kun ihmiset aina tekevät töitä itselle. Se on se on tulsa, mutta kun ihmiset tekevät tuota toiselle ihmiselle, se tuo rentoutua tai hua fiilis, mutta ja minä haluan auta ihmisiä nimetomana. Mm-hmm. Minä en halua, että ihmiset tietävät, että minä autan häntä. Ja minä haluan, että minä autan ja se on salaisuus ehkä. Joo, eli sä haluat olla anonyymi auttaja. Joo, anonyymi, joo. Mm-hmm. Hyvä. Joo. Ja joo. Minun kotimaassa on paljon organisaatio, joita auttaa ihmisiä, mutta Suomessa minä en tiedä paljon, minä vain tiedä SPA, se on tuttu minulle, mutta minun omassa kotimaassa on paljon vapaaehtoistyö organisaatio. Joo. Mä luulen, että se on vähän paikkakunnasta kiinni. Se riippuu paikkakunnasta. Sä olet, että on paljon yhdistyksiä, pieniä yrityksiä ja organisaatioita, jotka järjestävät vapaaehtoistyötä, mutta ne täytyy ihan paikkakunnalta löytää. Usein koulut myös organisoivat sitä ja voi olla jotakin projekteja, mutta SPR on varmasti kaikista isoin. Se on sellainen, jonka varmaan kaikki tuntevat Suomessa, mutta ne pitää ihan etsiä. Mutta jos googlaa kaupunki ja vapaaehtoistyö, niin löytyy aika monta organisaatiota, jos joskus aikaa vapautuu siihen. Mutta tosi hyvä ja juuri tähän on hyvä päättää, että kun se voi olla hyvin pieni asia, jossa auttaa toista ihmistä tai sitten monet eläkeläiset, heillä vapautuu aikaa, kun työ ja perhe loppuvat, niin he usein lähtevät vapaaehtoistyöhön ja siitä saa hyvän mielen, mutta ajattelen siitä saa myös tosi paljon hyviä
kontakteja ja sitten esimerkiksi teidän tapauksessa niin voi oppia kieltä, jos keskustelee ihmisten kanssa, verkostoja, voi löytää uusia kontakteja, ihmisiä, ehkä työpaikkojakin, niin se on, siinä on paljon asioita, mitä voi vapaaehtoistyön kautta saada. Mulla itselläni on oikeastaan vähän ikävä sitä aikaa, kun lapset harrastivat ja sitten oli aina sellaisia yhteisöjä, joiden kanssa tehtiin enemmän yhdessä. Et ehkä täytyy aktiivisesti etsiä lisää niitä paikkoja. Mut kiitos paljon tapaamisesta. Tänään oli taas mukava jutella ja toivottavasti tulee hyvä loppuviikko, hyvä viikonloppu. Ainakin täällä mökillä on tosi kylmä tällä hetkellä. Ehkä syksy tulee, syyskuukausi alkoi. Kiitos. Joo, tällä viikolla on niin kylmä. Joo, eli nyt voi sanoa, että hyvää syysviikonloppua ja pukekaa lämpimästi. Kiitos samoin. Nähdään. Moi moi. Moi moi.